Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 15. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Minä en ole tällä kertaa täällä suinkaan yksin, koska nyt on itse asiassa Odysseyn finaalijakso ja mä ajattelin, että otetaan mun pikkuveli Kekis tänne tällä kertaa mukaan. Tervehdys sinullekin. Eipä vain. Tällä kertaa on myös semmoinen pienimuotoinen uudistus, että koska me nyt ollaan kahdestaan tässä videossa, niin ei olisi mitään järkeä, että Kekis on vaan katsomassa täällä ja toki hän voi kommentoida minun pelaamista, koska on Odysseyta speedrunnannut, mutta me pelataan kaksin pelinä, eli mä ohjaan Mario ja Kekis ohjaa Käpiä. Se saa nähdä, mitä tästä tulee. Siis Odysseyssähän on tämmönen moninpelimekaniikka, joka on mun mielestä niinku ihan järkyttävä. Mä en oo tätä itse ikinä kokeillut, mutta mä oon nähnyt, kun niinku varsinkin speedrunnerit vetää tällä aivan niinku älyttömyyksiä. Tän Cappy-avulla ja Marion moninpelin avulla pystyy, tuota siis, mitä Kekis just selitti, tällä pystyy niinku mapin toiseen päähän asti lähtemään lentoon ja mitä kaikkea. Siis se on aivan älytöntä, mihin kaikkeen porukka on pystynyt tän monin pelin kanssa. Me nyt tullaan hyödyntämään tätä varmaan ehkä vähän enemmän niin kuin sillä tavalla, kun sitä olisi meinattu. Ja tosiaan mä en yhtään tiedä, miten pitkä tästä jaksosta tulee, koska eihän tää Moon Kingdomi nyt perusreitilläkään mikään ihan järkyttävän pitkä on, mutta tää on hyvä, kun Kekis nyt voi tosiaan tästä Odysseyn speedrunaamisesta kertoa enemmänkin, koska hän on siis, mikä on sun paras aika tällä hetkellä sun personal besti videota kuvatessa? Tällä hetkellä tunti 13.57, mikä ei ole paras aika, mihin mä pystyn. Mulla on potentiaali kyllä saada alle tunti viiskin aika, mutta mä en oo hirveästi vetänyt runeja ja mä oon enemmän vaan räkännyt. Joo, mitenkäs tää tulee nyt toimimaan? Tää capture-mekaniikka, kumpi ohjaa? Sä ohjaat sitä. Ai minä ohjaan, sä et pysty visiin tässä nyt tekemään mitään. Itseasiassa hetkinen odottaa. En pysty. Ei pysty. No oi niin. Vitsi, tää on muuten nätin näköistä. Täytyypä sanoa, että tää on huvittavan näköistä, koska se mä en oo koskaan nähnyt. Capturaa vaan, pystyt saa ampumaan. Ei mä pystyn vaan ampumaan, okei. Mä voin nappaa tolle susta. Joo. Siis, mutta tää on kyllä, ja pystyt saa tässäkin ohjaamaan kuitenkin häpiä samalla. Pystyt saa kameraa tai jotain, joo pystyt. Koska siis, hauska nähdä nää niinku kapturettavat asiat ilman näitä Marion hattua, koska me kuultiinkin vielä. Koska mä oon itse tietenkin tottunut siihen, että näillä on aina hattu päässä. Näillä kapturettavilla asioilla, kun tätä itsekseen pelaa, mutta joo. Niin, sulla olisi johonkin tunti viisi aikaa mahdollisuus, se on muuten aika kova. Eikö se ole jopa Suomen, ei se ole Suomen se ennätys on aivan, Suomen mutta ennätys, Suomen mikä ennätys. Se on tällä hetkellä? Tunti 4.50. Ja siitäkin, eikö siitä ollut tosi pitkä aika siitä maailman ennätys, kun Suomen ennätysranista meinaan? Joo, siitä on nelisen vuotta. Se on muuten aika hyvin, että niin pitkä aikaa on mennyt, eikä kukaan ole onnistunut saamaan, tai no, en tiedä onko, että ei ole onnistunut, mutta niitähän ei ole ymmärtääkseni kovin aktiivisesti nyt, niin kuin ne Suomen kovimmat pelaajat ei ole pelailleet. Suomeen on tullut uusia, ihan hyviäkin pelaajia. Joo. Ja. Mutta ne klassikot, vanhat, hyvät, jotka oli silloin kovia, niin nehän ei vissi ole nyt enää niin paljon vetäneet raneja. Ei ole enää. Joo. Ne on fokusannut muihin peleihin. Niin justiin. Oi hyvä. Mikä triks on. Niin oli, tuli kyllä kieltämättä nätin näköinen. Mutta joo, siis Moon Kingdom. Tää on itse asiassa ollut, mä oon varmasti joka ainoasta Kingdomista jälleen kerran sanonut, että tää on mun lemppari Kingdomi. Mutta Moon Kingdom nousee mun mielestä parhaiden Kingdomeiden listaan ihan vaan pelkästään tällä laava-osiolla, koska tää on siis tosi nätin näköinen paikka. Tää on just tämmönen niinku, koska Mario Odysseyssähän on semmoinen tarina, että tämän pelin piti olla niinku se, joka Mario 64 piti alun perin suunnittelupaperilla olla, ja jollaiseksi se suunniteltiin, mutta sitten tuli Nintendo 64 ja todettiin, että meillä ei ole tehoa tehdä tämmösiä, niin niiden piti vääntää Mario 64 semmoinen, jota se on nykyään, mutta mä oon siis hyvin varma, että tää on just sen niinku näköistä ja tasosta juttua, jota Mario 64 on alun alkaen suunniteltu, versus niitä. Koska mulla tulee tästä mieleen ihan se kuusi nepan, se hiton taikamatolla lentäminen, joka on koko pelin kamalin taso. Sen, mitä on joskus kuusi nepassa sitä yrittänyt, niin se ei todellakaan niin kuin hyjärkytys. Mutta tää on kuitenkin just niin kuin semmoista, että mä luulen, että kuusi nepassa piti olla jotain tämän kaltaista. Mutta se on kyllä kans kieltämättä tosi hyvä Mario-peli, ja sehän on kans niin kuin speedrunauksen klassikko. Haluatko kapturaa tuolla? Haluan, joo. Koska tässä taitaa niin kuin, ainakin virallisesti sun nyt kuuluu käyttää näitä, tietenkin taas jos on tarpeeksi hyvä, niin sun ei tarvitse käyttää yhtään capturea tyyliin koko Moon Kingdomissa, mutta ellei sitä Bowseria lasketa lopussa, mutta se noin niin kuin muuten. Niin on. Niin sehän lasketaan tosiaan captureksi. Siis Odyssey speedrunauksessahan on semmoinen kategoria kuin minimal capture, jossa yritetään päästä peli läpi niin kuin nappaamalla mahdollisimman vähän näitä olioita. Niin mitä se on, joku 4 vai 3? Kolme on tyyliin tällä hetkellä se, mitä sun pitää. Ja eikö niistäkin 2 on niitä wireita, kyllä, joita sun pitää. Että se on aika hyvin, että on niin pitkälle päästy. Ja mitä mä oon kaiken lisäksi kattonut, niin se Bowserikinhan voitais teoriassa jotenkin jopa skipata, joo, vaikka se onkin on vaan hankalaa. Siihen on jotain teorioita, mutta ei mitään oikeeta vielä.
Mutta se on kyllä niinku älytöntä, miten joo, ei mitään, hypätään pois tuosta, niin saa tuon buttonin aktivoitua, mutta se on ihan älytöntä, miten niinku pitkälle porukka on vienyt Odysseitä siihen nähden, että silloin kun tämä peli 2017 tuli, niin mä en olisi eläessäni uskonut, että hitto Odyssey päästään kolmella kaptorella läpi. Tämä on myös niin tätä perus speedrunaus ajattelua, että joo hei, meillä on peli, jonka perusmekaniikka on ottaa kaptoreita haltuun, niin miten me pystyttäisiin pelaamaan peli ilman, että me itse asiassa hyödynnetään sitä ainoa niin pääkimmikkiä. Ja tuota, se muuten kanssa, mikä tekee tästä Moon Kingdomin laava-osiosta, luola-osiosta kaikkein parhaimman niin kohan tyyliin koko Odysseissa, on se, että tässä tuota... Hetkinen, pystytäänkö me pomppimaan tuolla... Mun mielestä me voidaan pomppia tällä kaverilla. Mä haluan ihan täysin, sitä pitää todennäköisesti nimittäin hyödyntää. Ei pystytä. Ei. Tästä ei päässyt eteenpäin jo. Mennäänkö kaksi player momentilla näillä hypyillä? Yritetäänkö? Yritetäänpä ainakin kerran. Koska tää vaatii jo jonkun verran, mutta tää on itsensä... Okei, se tuli... Kato, siis sä voit vaan kävellä eteenpäin, mä voin hyppiä. Okei. No se on kätevä, ja kekiksellä on niin paljon parempi rytmitaju, että se saattaa jopa onnistuakin tässä. Jos mä olisin itsekseni yrittänyt, niin me oltaisiin... Sä nyt liikut siinä. Niin liikunkin. Mä ajattelin, että mä olisin tehnyt tuommoisen hieno hypyn tuonne loppuun, mutta no ei se mitään. Päästiin siitä lävitse tuo ilman tuota charging chuckia. Oikeasti siis siinä on niinku boss fight, ei boss fight, vaan tuota tyyppi, jonka nimeä mä vihaan aivan ylitse kaikki. Charging chuck. Mutta joo, tää on kekiksen yksi, tai voiko sanoa, että tää on sun bravuuri boss fight, vai vihaatko näitä siellä käskeissä kaikkein eniten? Mä en tykkää tästä, joo, tää on. Koska myös Odyssey Speedrunauksessa tää boss fight on, tätä ei oo tietenkään tässä Moon Kingdomissa, tätä ei vedetä, mutta se vedetään ihan tuolla Cascade Kingdomissa ihan alussa. Miten nää tee sen hienon tuota backflipin tuon ukkelin päälle? Sä vaan hyppää backflipillä sen päälle. Okei. Okay. Mä oon monta kertaa yrittänyt, mutta mä en oo ikinä onnistunut. Sinä kerää muuten kolikkoja, jos pystyt, koska tää on niinku kauhean hyvä keino, että toinen pelaaja käyttää capia tuon tuota niinku rahan keräämiseen. Pystyykö tässä muuten tekemään tässä Moon Kingdomin fightissa sitä samaa? Kyllä pystyy. Joo. Mä luotan siihen, että speedrunner tietää, mitä se tekee, mutta joo, hei, me ei olla kuultu vielä, eikö ollaan me kerran kuultu, mutta se oli ihan vaan semmoista niinku alkulämmittelyä, testailua. Päästiin periaatteessa koko tää tuota osio lävitte kuolematta kertaakaan, ellei nyt lasketa tosiaan sitä alkua, mutta siinäkin me käveltiin niinku pois platformilta, eikä niinkään tässä itse varsinaisessa haasteessa. Mutta joo, tuota, niin se mun piti aiemmin jo sanoa, että tää on siis siinä mielessä tosi ihana tää tuota Odysseyn viimeinen luola, koska täällä tuota... pääsee käyttämään kaikkia niitä kaptureja, joita on käytetty pelin aikana. Mutta niin, tahotaanko me nyt tehdä se caveskippi, koska siis tuo äskeinen osio, joka me pelattiin, sitä ei ole pakko tehdä, vaan sen sijaan me voidaan hypätä alas täältä, koska me ollaan fiksuja. Katsotaan, niin me ei kuitenkaan nyt onnistuta, ja sitten me jumitetaan joku 20 minuuttia täällä, mutta tämän seinän avulla pääsee suoraan tuonne ylös näitä kuufysiikoita hyödyntämällä. Vaatiiko se aika, miten paljon momentumia, että jos me jostain tästä lähdetään hyppimään, niin onnistuuko se? Joo, kyllä, mutta musta tuntuu, että se on kaikista helpoin one playerissa. Joo, haluatko sä näyttää, miten tää hoidetaan? Kekissä on, nyt näyttää Kekis, miten tää hoidetaan, koska mulla ei ole mitään aavistusta. Tää on nyt Kekis, joka pelaa tällä hetkellä, en minä. Katsotaan montako yritystä. Nyt tietenkin äijä mahtailee hirveästi eka speedrun tai erilaista espäästeläminen, ei. Mutta tää mun skippi ei ymmärtääkseni ole mitenkään kauhean vaikea. Tää ei ole niin vaikea. Se sanotaan, niin sitten tätä ei kuitenkaan pääse, mutta tosiaan näiden kahden seinän avulla pystyy niin kuin huiputtamaan vähän sen, sehän säästää ihan hirveästi aikaa, kun ei tarvitse mennä noita kaikkia kaptureja ja noita kaikkia haasteita läpi. Näin ikään se ei ollut niin vaikea. Sitten vaan vaihdetaan takaisin kaksin pelin vissiin. Joo. Eli two players. Tosiaan tuota kautta pääsee sitten, jos jotkut haluaa kokeilla vaikka pikkuvelensä tai kaverinsa kanssa tai keidenkaan ikinä tahottekaan kokeilla, niin tuolla tavalla pystytte vaihtamaan sitten kaksin pelistä yksin peliin tai toisinpäin. Mutta joo, se on kuulkaa sillä tavalla, että meillä on nyt vihoviimeinen vaihe tätä Odysseyta, että me ollaan Ever After Hill, miten tuo kääntyy suomeksi, koskaan jälkeen mäki, sovitaan, että mä en käännä noita. Niin siis tää on kans muuten tää tuota Marjolla liikkuminen, siitä on varmasti ollut koko peli pelailuajan puhetta, mutta tää on vaan siis ihanaa, just tää niinku, mä rakastan Marjolla rollaamista, se on vaan ihan loistavaa hommaa. Oi, toi oli muuten hyvin tehty. Ei skipata, tää on hyvä tää loppukatsiini. Mutta joo, tosiaan nyt päästään sitten, Bowser on täällä tosiaan, mä viime videossa vitsailinkin siitä, että äijä on tosiaan ensin rosvunut kaikki muut kingdomit, ja sitten toinen asia, jota mä ihmettelen, niin jos kaikkien näiden kingdomeiden kaikki ukkelit on tullut tänne Bowserin häihin, niin minkä takia Marjoa ei otettu kyytiin?
Kukaan näistä ei nimittäin ollut tietoinenkaan näistä juhlista mun ymmärtääkseni ennen kuin Marjo tuli. Niin miksi kukaan ei ottanut Marjoa kyytiin, voidaan kysyä. No en tiedä. Mennään katsomaan, miten Bowserin pitopalvelu toimii. Koska Peach on tämmönen niinku... Tommosen kaverin kanssa en henkilökohtaisesti menisi naimisiin, ei mitään Peachia vastaan, mutta... Tai no niin, tietenkin jos olisin naimisiin menossa, niin mä mahdollisesti en ensin niinku yrittäis orjuuttaa tätä minun tulevaa kumppaniani, enkä toisaalta myöskään tällä tavalla pakottaa sitä. Mutta tuota, Bowser on toista mieltä ja pudottaa meidät, koska siis kaikissa hyvissä kirkoissa ja kaikissa häissä on tietenkin salaluukku, joka voidaan aktivoida, että niinku ärsyttävät häävierat saadaan tuota pidettyä loitolla. Niin tällä tavalla sitä sitten vaan pudotaan taisteluareenalle. Tässä välissä mulle on aina jäänyt mysteeriksi, että mihin se Peach jäi, mutta Bowser tulee nyt vetämään me... Ai, sinnehän se jäi. Okei. Okay. Tässä on kans toinen tämmönen, että älkää vangitko teidän tuota tulevaa kumppanianne sormukseen. Se ei välttämättä tiedä hyvää. Voi olla, että teidän tuota suosionne niinku aviomiehenä ehkä mahdollisesti laskee. Ja sitten älkää myöskään yrittäkö nyrkkilaskoilla. Nämä on kasuaalihommat justiinsa. Nimenomaan. Tämmöstä se on siellä. Jokapäiväinen juttu. Mutta joo. Tää tosiaan, tää Bowser-fight on periaatteessa, aha, nyt mä kyllä otin toi ihan liian aikaisin. Joo, no ei mieltä tota speedrunaa. Ei kannatakaan. Mutta tuota, tää Bowser-fight on periaatteessa identtinen siihen Cloud Kingdomin Bowser-fight, aina vaan, että tää on pikkusen vaikeampi. Tässä täytyy muistaa hyppypatternit, eli nyt pitää hyppää kerran, sitten lyödään tuota Bowseria pataan, ja seuraavaksi pitää hyppää 2 kertaa ja sitten 3 kertaa. Ja tää on muuten kauhean kätevä, kun kekis pystyy keräämään noita hartteja, mikäli niihin osuu. Ja nää on rikki, nää tulilieskat. Näiden hitboxi on mun mielestä omituinen. Tuoskin mä oon niinku hyvin varma, että mä ois kuulunut ottaa damakea, mutta niin kauan kun mä en ottanut, niin se on pääasia. Ja nyt tosiaan, onko tämä nyt kekis hyvä vai huono hattupatterni speedrunaamisessa? No tossa toisessa feisissä silleen oikeastaan joo, väliä. Joo, okei. Okay. Vasta siinä viimeisessä. Joo, niinku siinä niitä hattuja tulee niin paljon enemmän. Joo. Ja tosiaan mä en tiedä, kuuluuko näitä lyödä näitä, mitä tuo Bowser... Noita ei tarvitse, joo, kannata lyödä, mutta niitä, jotka ei okay, niin niitä voi lyödä. Ja nyt piti hyppää 2 kertaa ja sitten vedetään sitä vielä pataan noin ikään. Se oli helppo homma. Mä muistan, että mulle meni tässä boss fightissa tosi pitkä aika, kun mä ihan ekan kerran pelasin sitä, koska... Siis ei tämä nyt oikeasti vaikea ole, mutta mä muistan, että tämä tulilieska ei mun kohdalla halunnut toimia tekosyitä. Mä oikeasti en vaan osannut hypätä sen yli. Mutta tämä on edelleenkin niinku... Jos joku tietää, miten ton tulilieskan hitboxin on ideana toimeen, no, sitten kertokoot, en minä tiedä. Mutta niin, onko tämä? Tämä on nyt vissiin kohtuu huono. Ei kun tuon... Ai tuon hyvä patterni, okei joo. Tuon melkein täydellinen. Oi hitsiläinen. Kun mä muistelin, että se olisi ollut hyvä, jos se tulee siihen tuota niinku reunaan. Se... No sekin on hyvä, joo, mutta jos se on tossa keskellä, niin sekään ei ole huono. Joo. No miksi sä juoksit sitä päin? Mä en itse asiassa tiedä. Pystytkö sä kapturaamaan itseksesi sen hatun? Joo, pystyn. Eli mun ei tarvitse tehdä siihen. Ei, mut kun... Joo. Nyt unohdin kokonaan, että... Ei mitään. Eihän se ota tuota... Niin just, niin siinä täytyy olla riittävän kaukana. Koska tää on minun mielestä niinku helepohkon näköinen. Tai no ei se välttämättä olekaan, koska se... Missä se menee? Siinä. Saakko kiinni, et aivan? Ei mitään. No nyt... Munen... Joo. Mä yritän kääntää... Missä se hattu edes on? Tuolla. Se tulee sieltä. Joo. Nyt sä vaan väistelet. Joo. Okei, sit mä otan sen tosta. Noin ikään sitten odotellaan, että Bowser vähän sen pomppii. 2 elämää, niin nyt sietää toivoa, että me ei kuolla tähän. No ei, kyllä tää läpi menee, se on nyt sillä selvä. Hyvästi Bowser. Muistatko hyppyä? Joo, muista. Nyt pitää hyppää 3 ja sitten vielä 1. Joo. Eli 1, 2 ja 3. Ja sitten vedetään turpiin, ja sen jälkeen tää sun 1. Tää on aina speedrunissa, kun tässä välissä on jo ihan tuota niinku hirveellä paineella, niin pitää aina muistaa tuo 1, se on hieno. Ja Bowserilta hävisi sen hääpuku. Okei. Okay. Toki en tiedä, kun tuommoseen kiveen törmään, niin se saattaa tietenkin vaikuttaa jossain määrin asiaan, mutta no, sittenpä häviää. Joo, Peach vapautui kahleistansa, ja tää tiara vai mikä tän Capin... Sisko. Mä en taaskaan tiedä sienivaltakunnan kruunujen sukulaisuussuhteita. Mä oon aina sanonut tuota Capin niin kuin tyttöystäväksi, mutta mä oon hyvin varma, että se ei ole. Ja tuota, Bowser on omalla toiminnallaan ja ehkä osittain aavistuksen verran Marion syystä, niin tuota, semmoisessa tilanteessa, että äijä niin kuin on taju kankaalla ja tää paikka hajoaa, koska en tietenkään tiedä, miten niin kuin, onko kuussa oikeasti tommosia pilareita, jotka mahdollisesti menis rikki, mutta jos on, niin sitten on.
Tämä on kyllä niinku Odyssey opettaa meille tosi paljon oikeasta maailmasta. On ihan fine järjestää kuussa häät ja on vielä enemmän fine pistää koko paikka palasiksi sen jälkeen. Tämä on just niinku joku hiton Indiana Jones konsana, että aivan sama mihin me mennään, niin paikat hajoilee sen jäljiltä. Ja tämä muistan ensimmäisen kerran, kun mä tajusin, että ei vitsi, tämä pelin niinku viimeinen vaihe pelataan lävitte Bowserilla, niin tämä oli siistiä, koska siis mikä oiskaan niinku parempi tapa, hienompi lopetus pelille, kuin että me hitsi otetaan pelin päävihollinen haltuun, ja sitten sillä lähdetään karkuun kuusta. Tää on vaan niinku jotain. Muistan, että mä huutistelin ihan hirvittävästi näille, koska on tää nyt loistavan näköinen. Ja siis, ja niinku, en mä tiedä, mitä kaheleita siellä Nintendolla on edes töissä, että ne älyä, että joo, siis Marion ja Bowserin yhdistäminen olisi hyvä idea. Koska siis onhan tätä tavallaan nähty aiemmin tuossa Mario & Luigi Bowser's Inside Storessa. Se on tuota alun perin DSlle julkaistu peli ja on myöhemmin tullut myös Nintendo 3DSlle. Niin tuota, siinähän ollaan kirjaimellisesti Bowserin sisällä, mutta tää on siis, tää on hieno. Mä voin tässäkin. Ai niin, muuten voitkin. Mahtavaa. Et varmaan teekään, jos täällä ei ole mitään napattavaa, mutta tuota, ja siis tää on graafisesti, tämä on Odysseyn kaunein hetki. Ainakin melkein mahdollisesti on vielä tulossa nätimpi, mutta tuota joo, spoilers, mikäli joku ei ole Odysseyn vikaa bossfightia pelannut tai... Mun on niin kuin hyvä puhua asiasta, joka tapahtuu silleen sanotaan 10 sekunnissa, no ei se mitään, mutta tota, tää 8-bit-kohta, tässä pelissä nää tuota 8-bittiset, tai nää perus niinku 2D-tasohyppelys, nää on helppoja, mutta... Me voidaan hoveraa 2-playerissa. Joo, ja me voidaan ilmeisesti myös jäädä jumiin, täytyy olla ihan varuillaan, koska tää on... Tässä on ihan... Niin me voidaan vaan hoveraa tonne. Ei! Se siitä hoveraa, joo mä menin vahingossa taakse, joo ei mä en hoksannut, että sä aiot tehdä tuota, mutta... Mä en kokeilla tuota, tuo on ihan kokeillaan, hemmin, joo. Me joudutaan pelata täällä. Niin joudutaankin, toivottavasti tässä ei nyt oteta turpia enää enempää. Tai sitten vedetään se vaan normaalisti, että ei jouduta ainakaan enää kovin muuta kertaa vetämään tätä boss fightia, mutta siis ei boss fightia kuin tätä kohtaa. Mutta siis tuota toi 8-bit kohta, niin tuo on oikeasti siis yksin pelissäkin ihan kohtalaisen haastava. Mä muistan, että mulla on ollut ongelmia sen kanssa ainakin ekalla kertaa, kun Odysseyta pelasin. Ei kyllä sillä, että aina kun mä oon pelannut ensimmäisen kerran mitään peliä, niin mulla on yleensä ollut siinä jotain ongelmia. Mutta joo, tota, kyllä siis mä oon niin paljon puhunut tästä Odysseyn speedrunauksesta, niin kiinnostaisiko teitä katsoja mahdollisesti semmonen homma? Siis Kekis tuosta mulle mainitti joku päivä, että hän voisi opettaa. Mulle siis vetäisin semmoisen striimin, että se on vaikka 3 tunnin pituinen, että Kekis opettaa mulle ensiksi niinku perusreitit, semmoset ihan aloittelija speedrunausreitit, ja sen jälkeen mä vedän kokonaisen runin Odysseyta. Koska se voisi olla siisti asia. Mikäli teillä on kiinnostusta semmoiseen, niin pistäkää ehdottomasti kommentteihin siitä. Kommentteja lueskellaan, paitsi että tässä jaksossa en ole lukenut. En muista, mitä viime jaksossa kukaan kommentoi, mutta eipä sillä nyt niin väliä. Kommentit on hyvä silloin, jos meinaa loppua puhuminen, mutta nyt kun on Kekis mukana, niin mä ajattelin, että tässä kyllä riittää ihan juttua. Joo. Mutta joo. Ja se alkaa muuten olla Odysseystä ihan kohtapuoliin siinä. Mä ajattelin, että mä pistän myös kanavalle äänestyksen siitä, että mistä Mario-pelistä työ tahotte nähdä seuraukset pelailun, koska vaihtoehtoina ajattelin, että voisin pistää tuon Sunshine ja 6 Nepan, koska mä en oo pelannut niistä kumpaakaan itse asiassa ikinä lävitte. Ja tuota, nyt tässä välissä me tehdään sillä tavalla, mua ärsyttää, koska me ei pystytä kuulemaan näitä musiikkeja, mutta tästä lähtee nyt Odysseyn paras kappale. Ollaan hiljaa hetkeä, kantaa katsojen kuunnella tätä. Siinä pääsitte kuulemaan nyt pikkupätkän tätä Honeyloon Ridge Escape-nimistä kappaletta. Mä oon niin monesti kattonut, kun porukka pelaa tuota speedruneissa tätä tuota vikaa kohtausta, että tähän mä melkein jopa osaan nämä patternit. Paitsi että en varmaan oikeasti, mutta tämä nyt ei tätä kauhean monella tavalla voi edes vetää läpi tätä tuota pylväiden kaatamista. Meinasin hyppää tuossa just rotkoon. Pitääkö tuonne mennä vai voiko tästä vaan... Sä voit vaan tykittää tuolle ja sä näköjään osaat ton anglen oikein, et osaakaan. En ihan osannut tuota vikaa. Tähtäät siihen. Joo. Ja, niin, nyt. Joo, kun mä säikähin, että tuo putoaa toi tuota juttu mun alta. Mutta joo, se oli semmonen homma, kuulkaa, että siinä on Mario Odyssey. Nyt jos tää olisi oikea speedrun, niin täytyisi pitää jo toinen käsi valmiina, että pistetään toi ajastin kiinni, mutta mulla nyt ei oo kelloa tässä, niin en pysty semmoista tekemään. Ja siitä vielä, nyt häivytään täältä kuusta, koska täällä menee paikat rikki ihan totaalisesti sen jälkeen. Mutta siis tää on oikeesti niinku antiklimaattisin kohtaus ilman sitä musiikkia, koska se musiikki tekee niinku suurimman osan tätä tunnelmaa. Vaikka onhan tää kyllä niinku graafisesti edelleenkin ihan järkyttävän näyttävä kohtaus, ei siinä mitään. Mutta joo, niin siinä kuulkaa vaan kävi, että Odyssey on päästy lävitte. Peach on pelastettu ja tietenkin tuo Bowser piti raahata pois tuolta kuusta.
Moonista, Kuusta, meidän avustuksella. Äijä onnistui järkkäämään juhlat, mutta ei lähtemään sieltä itse. En tiedä, onko tämä metafora jollekin, mutta tuota, seuraavaksi päästään sitten näkemään aavistuksen verran Mario-romantiikkaa. Että tuota, nämä Cap ja tämä toinen, jonka nimeä minä en jälleenkään kerran muista, niin ovat oikein innoissaan. Mario ja Peach kattelee tuolla ihan, että no joo, mitä täällä tapahtuu, ja Bowser on silleen, että vois vaikka herääkin joskus. Mutta joo, koko pelin pohjimainen ideahan oli tää tuota Peachin ja Bowserin naimisiin meno, mutta sitten koska Mario on havitellut Peachia pitkään, niin voisi se, mutta nyt tää on kyllä kans Odysseen parhaita kohtauksia. Bowser yrittää kaikesta huolimatta vielä vikitellä Marioa. Mario on sitä mieltä, että Peach kuuluu hänelle, sitten Peach on vaan silleen, että nope. Että se ei muuten tullut vielä se kohta, mutta Peach on vaan silleen, nope, mua ei kiinnosta, pitäkää tunkkinne. Mario just pelasti mut ja samalla koko valtakunnan, mutta Peach on vähän mitä on, ja totta sitten nyt lähetään tyypit. Tää on vaan niinku hieno kohtaus, ei voi muuta sanoa. Oikeasti siis ihan jo pelkästään tämän loppuvideon takia Odyssey saa mun mielestä arvostelussa 9/10. Ja 10/10, koska tää on vaan kertakaikkisesti niinku Odyssey on monella määritelmällä aika täydellinen videopeli. Tässä ei kovin montaa huonoa asiaa ole. Ehkä niinku tavallaan, jos nyt jotain niinku nipottamisen aihetta pitää itellä keksiä, niin tässä on ehkä late gameissa, tämän tuota perustarinan jälkeen liikaa kerättäviä asioita, mutta joo, ei kai siinä muuta. Siinä oli kokonaisuudessaan Super Mario Odyssey. Mä en oo suunnitellut tähän loppuun mitään erityistä puhetta, koska mä oon saanut varmaan mun kaikki kajahtaneet ja vinksahtaneet mielipiteet kerrottua tämän läpipeluun aikana, joten kiitän kovasti kaikkia, jotka on olleet katselemassa tätä pelailua. Jos ootte videon aikana pysyneet yhtään perillä siitä, mitä mä yritän puhua, niin kanavalle on tulossa tosiaan äänestyksiä jollain aikataululla. Ekaksikin siitä, että mikä Mario-peli tullaan pelaamaan seuraavaksi lävitte. Ja toiseksi, kertokaa kommentteihin, että tahotteko te nähdä meikää speedrunaamassa Odysseita. Voidaan sitten koko porukka nauraa, kun Lare ei osaa yhtään mitään, mutta joo. Tässä välissä mä sanoisin, että me voidaan lopetella tää pelailu tähän. Kiitoksia tosiaan kovasti kaikille seuranneille. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukkuja pystyyn. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Menkää seuraamaan Keikkisen Twitch-kanavaa. Linkki sinne löytyy videon descriptionista. Ja ei kai tässä. Tuleviin videoihin ja striimeihin saakka. Minä olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens! Thank you so much for playing my game.